Wasabi jengi. Mikä se on? Morjensta. Tässä nyt, tässä niinku. Ekana videona vastaan teidän kysymyksiin, mitä mä laitan Snapissa. Snappi KT on tossa, jos kiinnostaa. Mennään ekaan kysymyksen pari. Eka kysymys, niin miksi aloittaisin YouTubettamisen ja miten? Siitä, että mä tykkään editoida ja tehdä videoita muutenkin TikTokia ja näin. Joo, siis kyllä mietin tätä 3 vuotta jo, mutta sit mä olin silleen joo, aloitan tubettamisen. Ja miten? No, puhelinkamera. Puhelinkamera siis. Sillä ja editoin appilla. Toka kysymys. Mikä on paras maku? Okei, skip. Kolmas kysymys. Miten menee? No, tällä hetkellä tämä video kuvaatteessani hyvin. Jos sulla on, niin mitä eläimiä sulla on? Ja jos sulla ei oo, niin minkä eläimen sä haluaisit? Mulla on 2 kissaa. Toinen on Luna ja toinen on Stella. Ja no vastataan siihen, että vaikka jos mulla ei ois, niin husky, koira, totta kai. Huskit, siis kato nyt. Eikö se söpö? Husky. Ja sit seuraavaksi tulee Savojedi. Joo. Vastaan se, okei, joo. Seuraava. Moti aloittaa YV, eli tubettaminen. Koska mä tykkään tehdä videoita ja editoida. Okei, millä alalla opiskelet? Raksa-alalla. Eka vuotta. Vielä 2 vuotta pitäisi vielä opiskella tämän jälkeen. Moi, miten menee? Sulla on tosi upeita videoita. Moi sullekin. Ja tosi hyvin menee. Ja kiitoksia. Jos tarkoitat TikTokia, koska tää on mun eka tube-video, niin mut joo. Skip toinen. Mikä on sun lempiväri? No, mun lempiväri, sanotaan niin, että se on niinku, ekaksi on pinkki, sit tulee sininen liila ja punainen. Teekö mulle just silleen, no sanotaan, että ehkä pinkki saattaa se ykköslemppariväri. Joo, tossa oli nyt kaikki kommentit, tai ainakin jotkut, ketkä pääsi videolle. Niin, jos saatte laittaa vihakommentteja, mua ei haittaa, koska tää eka video, mä sanon tässä vaan nyt, että niinku, kukaan ei niinku jaksa kuunnella selityksiä, mutta tää mun eka video, niin se on eikö se aika normaali, jos ei olekaan mikä paras video ihan ekana, ja tää oli vaan joku nopea, minkä mä keksin. Tulee tätä kaikenlaisia, että mä tässä voin nyt sanoa myös tässä lopussa, että mun kanavalle tulee vähän sekalaista, että siinä saattaa tulla pelivideoita, maide-videoita, haastevideoita, tiiäks, kaikenlaista. Mutta siis, laittakaa tili haltuun ja pistäkää sitä superlaikkia sinne. Joo, se olisi morjesta. Ensi video.